Mitä ihmettä? Parempia terveydenhoitoetuja ja lisää pipareita. Samoinko joka lisää pipareita? Missä? Ei sinä hukkunen vaan ihmeellisiä pipareita, ei niissä ole mitään. Jaahas. Mitä tässä nyt pitäisi tehdä? Kirjanpitäjä. Mikä tämä joulupukki? Porot ja tontut tässä vaativat lisää etuja. He haluavat parempia terveydenhoitoetuja ja lisää pipareita. Se olisi kovin mukavaa, mutta on meidän varoita siitä. No niin, sitten me olemme lakossa. Joo, aivan. Mikä on lako? Lako, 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 lako. Joo. Joo. En usko, että pipareissa on sellaista älyä. En minäkään usko, että niistä